Jaas, ketäs te olette? Rakkapoliiseita. Ja mitäs te puuhaatte? Siivotaan urheilupuistoa. Ja mitäs tarvikkeita tämmöseen puuhan tarvitsee? Kumihanskat ja roskat. Tai ne pussit. Roskapussit, aivan. Niin. Selvä, ja ei ku hommiin. Roskapoliisit! Paikalla! Mikäs oli tämän päivän saalis? Kolme pussia apaut. Kolme pussia apaut ja käppäilitte noin puolisen tuntia. Joo. Eli todella paljon roskaa löytyy ympäristöstä. Suositteletteko kaikille ihmisille, ketä käy ulkoilemassa, ottamaan aina roskapussin mukaan ja keräilemään vähän ympäristöä? Joo. Selvä! Pieni teko, iso hyöty.